Pielaveellä. Kello taittaa olla jotain 19.30. Sehän lapset ensi ajatuksella niin ottaa mopon mukaan pojalle. Että pääsee ajelee. Niin jää se sitten takaisin. Tää porukka tulossa vaimo tulee lasten kanssa niin märsulla ja hakivat tuolta tuurista semmoisen yhden jutun. Näytetään sitten, kun ruvetaan kassaa tai peräkärryllä hakivat. Sieltä kautta ajoivat ja minä ajoin tuosta Jyväskylän kautta. Katsotaanpa, saako tämä Valtran perään. Minä nyt en välttämättä vielä saa sitä ollenkaan niinku liikkeelle, mutta Mettees siellä on. Täällä on vaan tuommoinen. Täällä ei ole sitä. Nämä heikit tehnyt näköjään parissa viikossa pesiä verkkoja siis. Niin, mulla ei ole jo sitä pistoketta ei ole tähän. Ei oo näköjään pistoketta. Ei oo näköjään. Se pikku pistoke. Saisihan se tuohonkin laitettua. Ei tarvitse tulla ja menneen virta. Niin minä en tätä vielä saa kyllä. En saa käyttöön mitenkään. Tää rupeaa ottaa kuitenkin köyvet irti ja kokeilla. Tuo pois tuo pelti. Ajatellaan tässä kun kereittää. Hyvin se passaa siihen. Tää muuten passaa aika hyvin tuohon Valtran perään vähän. Mä nostan lavaa kyyttiin ja sillä se tee. Mullahan olikin pelivehkeet, että sai otettua tuon kopan irti ja pistokkeen tehtyä tuonne sisälle. Ja jarruventtiilit on paikallaan ja miten, ei vielä tietysti toimi kuin mikäkin, mutta se on siinä nimittäin kiinni tuo. Sinne voisi vielä laittaa tuonne yhden säätölevy mulla on, mutta katsotaan. Niin nuo on niinku nuin. Ja tämähän on tosiaan semmoinen malli, kun tässä on tuo öljylaudutin nyt tässä uutukaisessa sitten, tiesittekö. Semmonenkin on tässä. Se on lisävaruste ollut aiemmin ja me laitetaan tämä öljylauhti, mikä mä nyt möisin 8-tonnisen, niin laitetaan siihenkin öljylauhti. Niin onpa hyvä. Asiakkaalle just tänään sovittiin, niin lähetetään tehtaalta suoraan sinne. Helppo laittaa itse paikalleen se tuo murikka. Mutta 9:30 on kello ja Suomi Belgia jalkapallopeli painaa päälle. Ja jos Suomi voittaa, niin sillä ei ole mitään merkitystä minun elämään. Jos se häviää, niin silläkään ei ole. Niin ehkä tämä ei nyt jatku kuitenkaan tänä iltana, että minä kyllä haluan katsoa se peli, niin katsotaan huomenna aamuna, kun mä kissan peru aikaa rupeen laittaa. Sehän on joskus 4 maissa. No niin, tiistai aamua. Martan kanssa ollaan tässä tutussa ja turvallisessa ympäristössä. Voi etto, ihana keli. Eli turpaahan sitä tuli jalkapallossa, mutta nyt ei iso ototuksi lähettykään. Eihän tätä tuommoissa helttissä. Suomi poika
Ei sitä suomipoika tuommoisessa helttissä kestä. Käydään kahtoon, kun tuota... Ootta varmaan huomannut viime aikoina, mä en oo hirveänä välittänyt tuota... Tai oon lakannut välittämästä yleensäkin niin kuin asioista. Mutta nyt tuota, tuossa kanavalle kuitenkin tuli sen verran törkiä kommentti, jonka poistin. Sitä ei kukaan ole nähnyt, mutta kun ne aiheuttaa yleensä kumminkin semmoiset kommentoijat on sitten kumminkin semmoiset, että ne kirjoittelee tuolla muilla palstoilla sitten ja haukkuu pystyä, niin sen takia joskus mä haluan oikaista ja ihan asiallisessa mielessä ja mielen tilassa haluan kertoa tästä asiasta oman versioni. Kun mulla on, mä oon sanonut, että kyllä mulla joka hommaa kuitenkin niin kuin yleensä perusteet on. Mutta justiin niin kuin tämmöistä kommenttia, että niin kuin hullu saa olla, mutta ei tyhymä. Elikkä, että kuitenkin joku niin kuin outo ihminen menee sanomaan toisesta tuolla lailla. Jos minä työnantajana työntekijöille, niin tuolla lonkuttaisin joka päivä, niin ei tulisi mitään hommista. Että sitä voi ihan asiallisesti kysyä niin kuin suuri osa ossaa, että minkä takia sä teet noin? Eikä just niin, että ensimmäinen kommentti kanavalle, niin tyhmä oot. No nyt kuitenkin vaimo haki tuommoisen mahtavan jutun tuolta. Siinä on iso pihakeinu, se 6,5 kiloa tuo paketti, pakettiloinen painaa. Mutta oli kyse tästä Volvon lavan nostamisesta auton päälle. Ja tota, mä näen nyt, että mä nostan sen tuolta noista sivunappeista. Voi Martta. Voi Martta, kun se tykkää niin kuin minäkin ja koko perhe täällä olla. En täältä autossa olevista hanttaakeista, en kellaa sitä ylös. Ja yksi ainoa iso juttu, minkä takia, valtava turvallisuustekijä. Sehän ei ole tietenkään paras turvallisuustekijä noin lähennettyä asiaa, että jos seistaan täällä ja sattuu jotakin. Mutta tämä on vanha auto, vanhat lavat ja systeemit, niin tässä tosi monesti, niin kuin jos ei ole, kun minä en ole nytten ammattilainen tässä asiassa, enkä yritä näytellä ammattilaista, mutta teen pakollisia töitäni täällä. En minä näitä videoita tee, en ole missään tilanteessa tehnyt, että minä opettaisin kettää, en tosiaankaan. Mä yritän niin kuin omaa yritys- ja liiketoimittaa ja henkeni pitimiksi täällä jotakin tehdä. Niin tämä lähtee tosi monesti pyrkimään. Jos vähänkään on, tämä lava ei kulje tasaisesti tuota kipin pintaa myöten, vaan se rupeaa vaikka pyrkimään tällainen kiilautun pystöön, että se lava ei tuu tuolla, taikka tuo runko ei tuu tuolla oikeassa kulmassa. Eli tämä kuvaa nyt tuota auton runkokippiä, ja tässä olisi nyt tuo lava sitten. Niin se saattaa hypätä täältä yli sivulle, tai sitten päinvastoin, jos se on toisessa kulmassa, niin se saattaa lähteä pyrkimään tuolta vinnoon. Tässä ei ole niin hyvät ja laadukkaat nämä ohjarit, niin kuin varmaan nykyautoissa. Niin herran jestas, kuuletko, kun se vettää tuo, kun se vettää vaikka solomuun kaikki nämä ja ajalle ja vääntää, niin jos se vettää sivu tuolta tai täältä vettää sen tänne sivu, niin on nuo miljoonan dollarin vehkeet, niin nuri tuolla. Ja mä sanon, että tänne saa tulla jono tuohon miehiä, niin vetämään tuolta autosta sitä lavaa tästä. Niin mä väitän, 3 vetua 5 lähtee menemään vinnoon se lava. Tuurilla, jos tuolla istut, etkä huomaa ja siellä vihetelet ja veät lavaa kyyttiin, niin se kun vettääkin sen sivun kuulee, niin sulla menee nuri. Tai sitten vetää solomu ja vetää vaijerit poikki ja tarttuu johonkin kiinni. Nytkin sillä vedolla, kun vein sen metsäperävaunun kyytiin, niin jouduin käyttää sitä allalla, vaikka tässä seison, kun huomasin, että ihan pikkusen lähti menneen vinnoon. Ja se on 1 sekunti, kun se vettää sen raiteelta pois. Ja tässä ei tosiaan ole niin hyvät ja isot ja laadukkaat tämä varmaan mitä. Että siinä on tiettyjä mutkia ja lava ei ole ihan suora ja kaikkea niitä on aiemmin niin toholattu ja tehty, niin tosi tarkkana pitää olla ja tästä pystyy reagoimaan, kun tässä seisoo, niin heti niin kuin näkemään sen asian, että nyt se lähti menemään vinnoon ja pikkusen joudutaan liikuttaa. Niin tämän halusin niin kuin sanoa, että tällekin asialle on peruste, että ainoa turvallinen tapa on silti seisoa tuossa ja topata se veto heti, kun huomaat, että meinaa käydä näin. Ja ei, niin kuin minä en halua tölöviä sen kummemmin sitä
kommentoijaa, joka minut tölövi, vaan niin kuin kertoa, että tälle on semmoinen peruste ja se on vain teidän hyväksyttävä, vaikka se teidän mielestä olisi, että mies istuu kopissa ja vettää lava. Että joka näin sanoo, niin kuin sanoin, niin tuohon vaan jono niin katsottaa, niin tuota montako vetua menee suoraan. Ja pannaan koneet kyyttiin ja sitten pitää ottaa kovat vakuutukset sen tulia, joka tulee kiskomaan noita minun vehkeitä ja vetää se alas sen sieltä sivusta. Niin vakuutukset valmiiksi kannattaa hoittaa. Ja sekkä etäjär auttaa mitään, kun ruveta kinastelle yhtiöiden kanssa, mitä tapahtuu. Niin ollaan ihan sulassa sovussa. Mä en nykyään ole hirveänä tosiaan näihin reagoinut, enkä nytkään halua niinku pahalla sitä sanoa, enkä rahalla. Nyt minä kokeilen, jos mä saisin tuo mehtäkärryn tuota liikkumaan impsuttimet.